Se olisi jo tiistai-ilta ja eilen tuli katsottua tää. Sutten valtakunta, tää on tää ihmettää jonkun romaaniin perustuva elokuva, niin mä en ollut tästä tiennyt mitään aikaisemmin. Ja tässä oli niin kun aika oudot näyttelijät, ja tää on saanut jotain näitä. City-lehti on antanut 4 tähteä. Onko muita tässä? Me naiset-lehti on antanut kansia. Ja sitten... No mitä mä sanoisin? Eli leffa oli oikein hyvä. Kestää 2 tuntia 3 minuuttia. Ja tää oli... Ranska oli tää leffa. Ainakin äänen perusteella ne ranskalainen leffa ja valmistusvuosi oli 2006. Joo. Eli mitä mä leffasta sanoisin, että en ollut aikaisemmin kuullut tällaisesta leffasta. Mulle oli uusi, semmonen ainakin uusi leffa, mitä en ole aikaisemmin kattonut. Toimintaa oli alusta loppuun asti, täyttä toimintaa. Just oli sopivasti toi 2 tuntia 3 minuuttia, ihan loppuun asti oli. Toimintaa ei jäänyt sillä lailla yhtään, että tuntui, että kun leffa vaan kestää, eikä loppua näy ollenkaan, niin yhtään ei ollut semmoista tylsää kohtaa leffasta, että... Mutta kannattaa ihmeessä katsoa tämmönenkin. Mitä mä antaisin arvosanaksi tämmöselle? Mä oon kyllä se 3/, vähintään 3/5 saa. Joo. Kannattaa ihmeessä kattella. Joo. Ja samalla kahvia naamioon. Näihin kuviin ja tunnelmiin.